verkistä lähti. Jännitys tiivistyy. Mitä tapahtuu startissa? Ja Sauli Peltola on jälleen refleksit kunnossa. Kärkeen ja karkuun on ollut Saulin taktiikka näissä. Elias Lehtimäki. Mitä tapahtuu Elias Lehtimäelle? Tipahtiko korirenkaat? Jotain omituista. Sauli Peltola kuitenkin lähti viemään letkaa ja Mika Hupponen toisena. Nyt on Elias Lehtimäen autossa. Jotain on pielessä. Onko? On. Ai, Sauli Peltola on nyt tuolla kaiteessa kiinni ja... Otetaan uusinta lähtö, ottakaa varikolle ja ottakaa mukillinen mehua ja aloitetaan. Se ei vaan pysy siellä, löytyy se paino. Ykkösellä yli, se onnistuu myös kuplalla, ei hätää, ja nyt alkaa se ajojahti. Saupeltola koittaa päästä Mika Hupposesta kierroksella ohi, ja Mika koittaa. Ai, Saupeltola on tavallaan, ei ole kiivustassa, mutta päätyy renkailemaan vielä. Mika Hupponen sai sen aivan pienen hengähdyshetken, mutta kyllä ollaan. Kohta ollaan taas kannassa kiinni, kun pari minuuttia on kisaa jäljellä. Ja Mika Hupponen tietää pelihengen, vaikka tullaan kierroksella ohi, niin ei väistetä. Ai, Saul ottaa pienellä riskillä ton tuplan, jää takarenkaat vähän vajaaks. Tupla pyörii, kun annettiin ilta superkeikka ja taastelijat. Riittääkö Saulilla kellosta aika? Kyllä se riittää jo. Perkele! Ai, Mika Hupponen, hirveet Cooperstallit vetikkö ja siinä saa Saulilla. Saulilla tekniikka on probleemi, ilmeisesti suoralla vähän skouas, katsotaan. Ai, Sauli Peltolan auto sampuu. Aikaa 15 minuuttia nostaa ja etämään käyntiin sitä. Mitä tapahtuu? Vieläkö Mika Hupponen erän nimissä? Pitäis tulla vielä
kierroksella ja sen jälkeen ohittaa, eli työsarkaa on, saadaanko Saupeltolan auto käyntiin. Esa Lehtimäki siellä mekaanikkona nykimässä. Mitä sanoo? Aika on jotenkin yllättävällä tavalla, että kukko kyllä sampui siihen, lähtisikö se tosta vielä. Mutta nyt tulee sellainen Mika Huppunen. Mika Huppunen tulee sieltä noin. Eli nyt taitaa olla homman nimi se, että ollaan samalla kierroksella ja nyt tarvitsee päästä sitten vielä niin kuin kerran kun menee vielä, niin onko sitten johdossa, sitten taitaa olla. Eli kyllähän tässä aikaa on, kun Kruus tuli alueelle. Hieno homma. 45 minuuttia aikaa, mikä tieto tuu valviivan ylittäjä loitoistaan, niin johtopaikka ja Saupelta naapuille mitään käyntiin moro. Tää on kilpailu käyntiä. Mitä Saupeltolan hieman liian kevyellä autolla liikenteeseen. Siellä laskettiin, siellä punnittiin, siellä mitattiin, millä pensamäärällä se tulee maaliin asti, mutta tuossa kuperkeikoissa se varmaan se sen teki, että pensa pääsi loppumaan. Mika Huponen 10 sekuntia taulussa. Mika Huponen, kun tulee maaliin, niin on tämän erän voittaja. Saupeltolan toinen. Nyt ei voi sanoa muuta kuin, että pitkä tuijotus peiliin. Ei jatko muu. Sieltä. Ja näin on Mika Huponen maalissa ja erän voittaja. Saa onnitella. Ja Mika, kaikki lasketaan. Kyllä, tämä kelpaa.